Rantakoneen tarjomilla alku lämmöllä tänään vieraana Jukurin puolustaja Ville Hyvärinen. Mennään Ville suoraan asiaan, jos tämä käy sulle. Kyllä käy. Hei, illalla Helsingin IFK. Tarviiko perustella mitään muuta tähän alkuun? No ei tarvii, että iso paha IFK tulee maakuntaan, niin se on hieno, hieno hetki pelaajalle ja jokaiselle katsojalle. Mitä sä ajattelet siitä, että Jukurit ja IFK pelaa tällä hetkellä käytännössä katsoen samasta asiasta, eli pääsystä pudotuspeleihin? No, se, me ollaan itse ansaittu tämä mahdollisuus, että meillä on helmikuun, onko nyt kahdeksas päivä, niin mahdollisuus vielä pelata pudotuspeli paikasta, ja me lähdetään nauttimaan siitä mahdollisuudesta täysillä. Vastustajana millainen on IFK? No varmasti niin kuin oli jo puhe, että sytyttää, sytyttää kyllä kaikki, että, että, paljon yksilötaitoa ja Perustaa peliä paljon siihen. siihen, että siihen meidän pitää olla valmiina. Puolustajan näkökulmasta siellä on taitavaa kaveria Juha-Matti Aatosin johdolla tulossa vastaan. Aiheuttaako erityisiä toimenpiteitä? No ei erityisempiä totta kai. Jokaisesta vastustajasta on semmoisia pieniä juttuja, mitä käydään kopissa läpi, läpi että ne on kaikilla varmasti selville. Kohta mennään.